Tatu vetäsee suorilla heti suoraan, joo, ja komeasti meni 6-7 sekuntiin ensimmäinen kivi. Sitten 130. Tämä vaatii kyllä selkää myöskin ainakin tuosta asennosta kun nostaa. Ja toinen meni ja nyt on vasta mennyt 22 sekuntia yhteensä aikaa. Pistää kämmeniin ja sitten 150 kiloa. Sieltä lähtee ja nousee syliin. Ja sitä ei kannata varpaille pudottaa, vaan mieluummin sinne tynnyrin päälle. Ja sieltä 45 sekkaa, joihin vasta nyt aikaa 3 kiveä on paikallaan. Ja sitten 160 kiloa. Ja yleiseltä tulee apuja. Minuutti vasta mennyt nyt aikaa kokonaiskilpailuja 160 nousee! Komeasti nouseekin. Tämä oli Tatun lempi. Ja